Ja bästa farmaret, besökare klockan 15.15 har vi... Okei, aloitellaan vähän yleistiedolla tästä sirehevosesta, eli kyseessä todellakin on maailman suurin hevosrotu. Sirehevonen on niin kuin mahtavan voimakas, kuten voitte tästä ulkonäöstä päätellä. Ja tällainen sirehevonen voi helposti vetää 5000 kilon kuormia. Eli aika järeä peli on kyseessä. Ja nykyään niin kuin nämä sirehevoset on enemmän tällaisia vapaa-ajan hevosia, enemmän ratsastuskäytössä kuin vetohevosina. Mutta Suomeenkin näitä on jo aika paljon eksynyt. Mä vähän päästä sitten kyselen Kirsiltä vähän tietoa tarkemmin ja olen luvannut kysellä typeriä kysymyksiä. Mutta säkäkorkeus tällä rodulla voi olla jopa 2 metriä, mutta normaali tavallisin säkäkorkeus on 170 ja 180 sentin välillä. Ja jos Kirsi on oikeaa informaatiota antanut, niin Amandan säkäkorkeus on tuossa 190 senttiä. Ja koska kyseessä on vasta 3-vuotias tamma, niin aika kova jööti. Tässä on pientä detaljitietoa Amandasta, eli tosiaan 3-vuotias hevonen on kyseessä. Luonteeltaan Amanda on oikein rauhallinen. Sukupuoli on tamma. Ja ratsukoulutus on jo aloitettu ja tätä hevosta on myös ajo-opetettu. Näyttelyssä hän on myös käynyt ja saanut kantakirjauspisteissä 41 pistettä, eli todella komeat pisteet. Tulevaisuus näyttää mukavalta Amandan suhteen, eli häntä odottaa ratsu- ja maastohevosen ura. Ja toki niin kuin Amanda olisi tarkoitus käyttää myös siitokseen. Amandan omistaa on varmaan tämä teidän tila Highland Ranch. He on kasvattaneet sirejä jo vuodesta 2006. Ja itse asiassa tämä tila on Suomen suurin sire. Mä pyydän Kirsi vähän sua tänne päin, niin okei. Vähän varmaan yleisöä kiinnostaa tietää, että missä vaiheessa olet hurahtanut ihan näihin ja miksi? Joo, toi on tosi hyvä kysymys. Ainahan pikkutyöstä asti mä oon ollut hevoshullu ja se on vaan jostain tullut sellainen mieltymys näihin nimenomaan isoihin karvajalkahevosiin ja kun mä sen ensimmäisen hevosen 2005 vuonna Englannissa